Karjalan kielen kirjallisuuden tai historian instituutti ja Petroskoen yliopisto jatketa Karjalan tasavallan 100-vuotisjuhlalla omistettuja luentoja. Tänä pienen filologian tietojen tohtori Irma Mullanen kertoo Karjalan aluevehileleistä, karjalaisista, vepseläisistä ja venäläisistä. Kuuntelee tiiosetä, miten nämä kansat ruvette helemään Karjalan aluevehillä, millaiset olla heidän elämispaikojen rajat, ja miten kansat vaikutetaan toini toiseksi. Luvennon aikana myös katsella venäläisien ja karjalaisien etnojoukoja, ket olla pomorit, Iänisen järven niemimuan venäläiset, lyydiläiset, livviläiset ja varsinaiskarjalaiset. Luvento pietä Petroskoen yliopistossa Lenin kavulla 33 huoneessa 356 kello 19.